pyöreetä tän kohdalta, eli se on se sinne siitä. Sitten tästä pyöreetä mulle menee ilmeisesti yli. Siellä on joku puu, jota ennen takapiikki sulle 4 risteys, eli siitä se. Sitten 60, se menee yli tosta ekasta kohti 2 puuta, niiden puitten edestä taittaa pyöreitä sulle. Sitten menee ristiin yli tästä semmonen 20 ja sit lähtee 9 mulle tosta seuraavasta, eli siitä. Sitten se menee taas ristiin yli tonne laitaan ihan ojaan kiinni, taittaa sulle hiukan. Sitten se lähtee sulle vähän lisää 20 ja sit mulle 9 ja tänne näin tänne laitaan taas siitä. Pyöreitä kaartaa sieltä. Sitten rupee taittaa niinku sulle ristiin yli joku 70 ihan tohon reunaan, se taittaa sinne reunaan sulle tässä jotenkin joo ihan näin justiinsa suoraan yli. Sitten se taittaa mulle ja sit odotas sulle ja heti mulle lähtee kaartaa jotenkin tänne näin. Siitä ilmeisesti sinne. Sitten jotenkin yli ihan tonne reunaan, aivan tohon reunaan kiinni. Reunasta taittaa mulle. Sitten se jatkaa reunasta tonne niinku kauemmas kohti noita puita. Menee yli tästä ihan ojalle kiinni, taittaa mulle. Siellä lähtee sitten niinku mulle uudestaan sieltä taittaan. 01. Sitten menee yli ja tonne ristiin niinku kauas, joku vajaa 100 kohti sitä reunaa. Ja sitten 9 mulle, se sama mitä äsken, eli tämä. Joo, ja sitten tonne laitaan uudestaan ja tonne mettän reunaan kiinni. Ja nyt sieltä mettän reunasta se lähtee tonne sulle tonne seuraavaan peltoon. Ja ihan sitä sun reunaa seuraten siitä sinne. Ihan sun reunaa seuraa koko ajan siitä, just sitä reunaa. Sitten se menee jotenkin poikittain yli. Ja 60 etuvisto mulle, sulta tulee samalta kohta. Eli yli vielä ja tosta sit etuvisto mulle. Siitä ton kolmion yli, 1 yli ojaan kiinni, sieltä pyöreitä sulle koko ajan. Sitten se menee tosta 1 yli, seuraavas vaihtopiste. 3 kohti jatkuu suoraan yli reunaan kiinni, reunasta taittaa sulle tonne. Eli sinne. Ja sitten otas monen risteys mulle ja sit mulle lisää. Eli siitä. Sitten ihan tonne reunaan. Reunasta taittaa mulle, sit risteys ja sit sulle 9. Eli tästä näin ja sit sulle niinku tavallaan reunaa sinne, joo sieltä. Just sitten pyöreitä mulle. Sitten se heittää yli ja lähtee niinku sitä ja menee pitkälle tonne ihan laitaan, ne 100 metriä. Sieltä sulle ihan reunaan kaarta. Sitten sinne takauralle. Yes, ja sit se ottaa sen leiman siitä. Toinen tai 01 jälkeen. Sitten lähtee tuo etuviisto mulle seuraavaa, eli tänne. Just sitten ne 50 taittaa sulle, 1 pitää jäädä tonne taakse. No ja sitten joku 60 etuviisto mulle jonnekin pussiin, sulta tulee samalta kohta, eli se on toi sinne. Ja sieltä pyöreitä ympäri tiukkaan. Sitten se menee yli ristiin sulle sinne. Joku 40, monen risteys etuviisto mulle, eli täytyy olla tästä. Sitten toi seuraava risteys vaihtopiste lähtee sulle 9 sinne, sitä ja menee semmonen 100 metriä 1 yli. Sitten menee toisesta yli ja sitten lähtee kaartaa etuvinoa sulle. Sitten se menee tästä vielä yli ja menee vielä yli ja sitten 9 sulle siitä siihen 04. 04 näin yli ja taittaa vähän sulle ja menee joku semmonen 80 metriä monen risteys 9 sulle, sieltä tulee takapiikistä sulta, eli silloin se täytyy olla se sinne siitä just ja sitä yli ton risteyksen 60 etuvisto mulle sun kohdalta, heti lähtee kaartaan, joo just sillain, sitä kaartaa semmonen 100 metriä menee yli ja vielä taittaa sulle sinne. Se on toisinpäin. Menee tästä vielä yli ja sitten etuvisto mulle tosta tonne reunaan. Ja ihan reuna-uralle sieltä pyöreitä mulle. Sitten tulee Y-haara mun puolesta. 12. Eli mun puolesta siitä, tästä. Sitten ilmeisesti sulle sinne täytyy mennä ja sitten yli tonne reunaan. Ja sieltä pyöreitä. Ja sitten se menee yli ja lähtee kaartaan sulle. Ja menee tonne ihan reunaan ja sieltä taittaa sulle. Seuraava risteys on vaihtopiste. Ilmeisesti lähtee mulle. Joo, mulle jatkuu tänne. Just. Ja sieltä taittaa. Tosta just näin. Yli ja tiukkaa sulle. Ja sitten tonne ihan reunaan sinne. Ja sieltä reunasta lähtee heti kaartaan niin uudestaan sulle etuviistoon ristiin yli.
joku 50, vielä yli. Sitten se taittaa mulle. Sitten pitää mennä jotenkin tosta ristiin yli. Joo, just näin. Ja sitä menee joku 70, taittaa sinne sulle. Monen risteen lähtee etuviisto mulle ilmeisesti niinku tästä ja tota linjaa kohti just. Joku semmonen 70, se vähän taittaa mulle ja pellon risteen reunan kohdalta sulle 9, eli siitä edestä siitä. Sitten menee 70, multa tulee niin sulle etuviistoon lähetään, eli vielä tästä yli ja seuraavat on 03. Ja sieltä rupee kaartaa mulle pyöreitä just. Menee ristiin yli tonne ja ihan reuna, eli vielä tosta ylitti ja sieltä pyöreitä mulle tänne just. Sitten se pitää mennä ristiin yli vähän mulle kaivon viereen. Joo, ja sitten jatkuu tätä reunaa ja menee 60 metriä etuviisto sulle muun kohdalta, eli se on se siitä. Se seuraavasta mulle etuviisto tonne reunaa kohti. Ristiin yli sulle taakse pyöreitä koko ajan kaartaa. Sieltä just. Kaartaa ristiin yli tolpan viereen. Just ja tolpan ohi. Rakennusta päin sen edestä sulle tiukka. Sieltä 18 just. Sitten risteykseen eli yli vielä ja sit sulle 9 siitä. Just, ja sit reunaa kohti 70 ihan tonne kulmaan. Siellä vaihtopiste menee ihan tuohon reunaan kiinni, taittaa mulle. Heti reunan jälkeen sulle tiukka. Sitten taittaa mulle sen jälkeen sieltä just 4 risteys ja lähtee mulle 9 tästä. Joo, täytyy olla näin sinne. Ja sieltä ja 60, se menee yhdestä niinku ristiin yli ja taittaa sulle pyöreitä sinne. Taittaa lisää ja yli. Sitten se lähtee niinku 9 sulle siitä, sitä linjaa justiinsa. 80, menee parista yli ja sit monen risteys sulle 9. Siinä on takunen eli siitä sulle sinne kohti reunaa just. Sieltä 40 ja tonne reunaan tänne. Ja sieltä ja ristiin yli mulle pyöreitä ihan tonne seuraavan mettän laitaan kiinni. Eli aivan sieltä ulkoa takaa just. Taittaa mulle, sitten pitää jättää niinku suoraa linjaa vähän pidempään 120, eli mistä taittaa loivaa mulle tonne lähelle jotain ojaa ja sieltä 90 mulle lähestulkoon just. Sitten menee ristiin yli joku 60, sitten 90 sulle eli tosta seuraavasta, siitä 9 sulle se. Sitten parikymmentä etuviisto mulle eli tämä. Sitten pidempi siivu 150, lopussa taittaa sulle. Ja sitten mitassa niin 9 mulle. Eli siitä ensin taittaa loivaa sulle. Se menee vielä tosta yhdestä yli ja sit 9 mulle. Eli tästä 9 mulle. Pari 39 sulle, eli se täytyy olla siitä heti. Sitten kohti nurkkaa 70 ja se taittaa pyöreitä sitä nurkan edestä. Sitten menee 60 ja etuviisto sulle. 17. Mitä mä sanoin? Väistää, joo just näin. Menee tänne keskelle ja menee siitä ohi. Sitten se menee siitä vielä ohi. Otas nyt mittasekos 60. Sitten jos seuraavaa taittaisi sulle pyöreänä. Toivottavasti se meni oikein. Joo. 70. Monen risteys etuviisto sulle. Niin se 08. Siitä. Sitten on vaihtopiste, jatkuu suoraan yli siitä risteyksestä, menee 100 metriä ja lopussa taittaa vähän mulle ja sitten taittaa sulle, joo se on tämä muoto, eli siitä se vähän jyrkempi sinne. 55 ja 9 mulle, eli passataan, se täytyy olla sieltä takaa, eli tämä. Sitten kohti rakennuksia joku 80 metriä, siellä on vaihtopiste. Se jatkuu niinku ohi ton kaivon siinä ja sit se taittaa sinne. Joo just. Sit lähtee, odota, nyt meni kauas. Tänne mulle päin mennä. Eli siitä jo ulkorakennuksen kulmalta jotenkin mulle. Eli tonne reunaan siitä. Just sinne just. Ja sieltä sitä laitaa. Kumpi? Taakkepi sinne. 60 ohi ton kulma ja sit lähtee mulle 9. Eli se on tästä vaan tämä just. 110. Monen risteys etuviisto mulle kohti sitä mettäreunaa.